No niin, tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 tässä ja joo, pitkästä aikaa päästään taas vähän tota vlogouttelemaan ja ihan tällaisen niin kuin aihe vlogin pariin ja tällä kertaa on niinkin mukava aihe kuin masennus, kyllä jes, heti rupee jo ihan masentamaan kun miettiikin aihetta, mutta joo, ajattelen, että nyt vois vaikka vähän höpistä, vaikka valoa rupeekin ja koko ajan piisaamaan enemmän ja enemmän, mutta mä oon ite vähän sellainen, että mulla rupee yleensä jostain syystä näin niin kuin keväällä tai kevään kynnyksellä rupee niin kuin enemmän tää homma masentamaan. Mä en oikein tiedä mistä se ihan johtuu, sitä aina ihmiset ihmettelee, että mikä musta on vikana. En tiedä. Mä jotenkin jollain kierrolla tavalla mä tykkään kyllä tuota talvesta. Ja en tiedä. Kyllä sitten joltain joskus kuuluu, että jotkut voi kyllä olla sellaisia, sit kun rupee valoa tulee koko ajan enemmän, niin sitten rupee väsyttää ja näin päin pois. Niin mä oon vähän sellainen, että mulla kyllä niinku keväisin rupee tuota pikkasen enemmän väsyttää ja näin päin pois. Mutta joo, masennushan tosin ei oo. Lähdetään siitä heti liikkeelle, että siis niin kuin ihan oikea masennus, niin se on aika vakava juttu saattaa olla. Et usein puhutaan, niin kuin se on niin kuin tullut vähän arkikieleen mukaan, että niin kuin mua masentaa nyt ja ai että näin päin pois. Vaikka siis se on enemmän vähän sellaista niin kuin alakuloisuutta, se on ehkä oikea sana ennemmin. Vähän sellaista, niin kuin just, että väsyttää, että ei niin kuin ei oikein jaksaisi mennä sinne kouluun tai töihin tai näin päin pois. Et enemmän vähän sellaista, niin kuin, niin just enemmän ehkä alakuloisuutta ja näin päin pois kuin oikeaa masennusta. Ja sitä kans itsellä esiintyy ehkä useammin. Mutta mulla kyllä on ollut ihan oikeaakin masennusta joskus, vaikka sitä ei varsinaisesti mitenkään koskaan diagnosoitu. Mutta näin jälkeenpäin kyllä itse osaan sanoa, että se oli ihan oikea masennusta. Ja se oli tuossa 7-luokan keväällä juurikin, keväällä kyllä. Mä nyt en muista miten tarkkaa kuukausia oli, mutta siinä mulla tuli sellainen, aluksi mä olin mun mielestä ihan niin kuin heittomerkeissä oikeasti kipeä. Mut sit se rupes menee enemmän just sellaiselle, että ei vaan niin kun jaksanut mennä kouluun ollenkaan. Ja sit se oikeastaan kärjistyi lopulta, että mä olin käytännössä 2 viikkoa koulusta pois. Ihan vaan makasin omassa sängyssäni käytännössä, et ei ollut niin kun mitään jotenkin voimavaroja, eikä niin kun jotenkin tuntu, että ei ole mitään sellaista niin kun oikein syytäkään nousta sieltä sängystä, että se oli niin kuin todella sellaista niin kuin kokonaisvaltaista se homma. Et mä en suoraan sanottuna ihan hirveästi siitä näin jälkeenpäin muista, mä en tiedä onko mun aivot jotenkin sen blokannut tuolta mielestä, mutta mä kyllä just muistan sitä, että se oli niin kuin erittäin, että en vaan päässyt sängystä ylös, ja jos pääsinkin, niin se oli erittäin sellaista niin kuin jotenkin hirveen niin kuin olin vain varjo itsestäni, voisi melkein sanoa. Että tietysti vanhemmat yritti kaikkensa siitä, ne yritti saada mua sitten niin kuin kotona edes tekemään jotain, mutta ei siitä käynyt hirveästi tullut mitään. Ja mä en sitten muista, että taettiin koulun puoleltakin vähän koittaa jotain psykologiaa tai vastaavaa, joten mä olisin sitten mennyt puhumaan, mutta siinä vaiheessa ainakin niin mä en missään nimessä halunnut millekään psykologiaa tai näin päin pois mennä puhumaan, en mä muistaakseni sitten mennykkään. Mutta en mä tiedä, mulle silleen niin kuin koulussa sitten ei niin kuin joku luokanvalvoja tai mikään mun mielestä hirveästi sitten edes puhunut, että mä en edes tiedä, että kyllähän totta kai nyt huomasi sen siellä, mutta että miten sitten tavallaan hoiti sitä, koska siis eihän toi nyt ole normaalia. Normaali, että on 2 viikkoa poissa, on niin kuin mikä tauti tahansa, siis siihen nyt oli poissa viikot sun muus, niin siihen me nyt pistettiin, tai vanhemmat pistettiin. Oho, älä heilu kamera. Ihan niin kuin, että niin kuin olisi heittomerkissä oikeasti kipeänä, vaikka mä ollutkaan. Ja se mun mielestä, mä en nyt muista mikä jakso se nyt oli, oliko se 3. vai 4. jakso,
niin oma ennätys oli, että 175 tuntia yhden jakson aikana. Ja jakso siis on parisen kuukautta. Onko se nyt 8 vai 9 vai 10 viikkoa? No lasketaan sitten olisi vaikka 10 viikkoa. Eli 10 viikkoa viikossa olisi about, paljonkohan olisi tunteja, 30 tuntia olisiko. Jotain sitä luokkaa. 30 tuntia viikossa, eli 300 tuntia. Mä olin yli puolet tunneista kokonaisen jakson aikana pois. Ja se kyllä heijastui sitten heti numeroihin, että mun numerot tippas aika pahasti siinä jaksossa. Ja siis mä ihmettelen, että miten mä oikeasti pääsin edes niistä läpi. Siis, tavallaan vähän krediitti, että mulla on aina ollut tavallaan helppoa koulu aika pitkään. Niin jos mä en olisi ollut hyvä oppilas, niin mä en olisi millään päässyt niitä. Siis niin kun mä en oikeasti ymmärrä, että miten mä pystyin pääsemään siitä läpi. Että siinä tosiaan vähän niin kuin laski kyllä sen jakson aikana. Mutta kuitenkin niin kuin pääsin aika kuitenkin selkeästi, että ei se nyt edes mitään. Olisiko ollut jotain 6 ja 7 pahimmillaan. Että ei siis niin kuin ihan ollut edes kovin lähellä, että olisi jotain reputtanut niin sanotusti. Että se on kyllä aika kova suoritus meikäläiset näin jälkeenpäin ajatellut. Ja sitten on kyllä tullut niinku muutenkin mietittyä, että mistä se olisi johtunut. Mä en oikein tiedä, mistä se on sitten lopulta johtunut. Et se voi kyllä olla, että se liittyy ihan puhtaasti tuohon yläastejuttuun. Koska mä en muistaakseni hirveästi niinku siinä ensimmäisen puolen vuoden aikana kerinyt niinku mitään uusia kavereita saamaan. Että ne sit tuli sitten siellä loppukeväällä mun mielestä me niinku oikeesti. Mä oon vähän itse sellainen, että mun kestää, jos mä menen jonnekin uuteen paikkaan, niin mun kestää aika pitkääkin ennen kuin mä niinku koen itteni, niinku, tai että mä oon niinku, en mä tiedä hyväksytty siinä ympäristössä, mutta koen niinku itteni, tai siis itteni mukavasti siinä, tai mukavaksi siinä ympäristössä, että uskaltaa enemmän olla oma itteni ja näin päin pois. Ja se on tietysti vähän niin kuin nyt vanhempana ei ehkä tarvii niin paljon aikaa, mutta silloin vielä ainakin niin just varmaan se puoli vuotta siinä meni, niin ei sitten tiedä, että jos se jotenkin niin kuin heijastui siihen niin kuin masennukseen. Että eihän koulussa ole kivaa, jos sulla ei ole ketään kavereita. Kyllä se on niin kuin aika raaka fakta. Että mulla kuitenkin on ollut oikeastaan aina ihan niin kuin hyvin kavereita koulussa, niin ehkä se oli sellainen niin kuin jakso, että mulla ei välttämättä ollut oikein. Niin en mä sitten olisiko se ollut jotenkin vaikuttamassa siihen masennukseen. Varmaan jotain muitakin taustasyitä. Pimeä talvi takana, ei tarpeeksi D-vitamiinia. Syökää sitä D-vitamiinia, se on ihan hyvä ja näin päin pois. Et vaikea sanoa, että mikä siinä sitten toi takana, mutta siis jotenkin mä sitten pääsin sen yli. Mä en tiedä miten, mutta jotenkin mä pääsin sen yli sitten ja tavallaan jatku homma sitten aika normaalisti. Et olihan mulla sitten kyllä poissaoloja niin kuin vielä yläasteen aikana muutenkin ehkä vähän normaali enemmän. Mutta ei missään nimessä sillä mittatasolla, se oli ihan käsittämätön touhu. Ja siinä mä myös itse niin kuin huomaan, että siinä vaiheessa mun niin kun fyysinen kuntokin sitten se lähti siitä oikeastaan alamäkeen. Et siis 7 syksyllä mä olin elämäni kunnossa. Et mulla oli just kaikki kasvupyörähdykset, se on muut ollut siinä, niin mä olin suht laiha. Ja muutenkin ihan niin kun fyysisesti kunnossa muistan, just tuosta Coopereista sun muista, niin mä vetelin ihan muiden mukana hyvin. Mut siitä se sitten lähti alamäkeen, että se oli niin kun heti 8 syksyllä, niin se oli selkeästi huonommat Cooperin testit sun muut, ja sitten niin kuin 9 lopulla, niin se oli ihan niin kuin, taisi olla varmaan huonoin mun luokalla. Että tavallaan siinä sitten kyllä lähti se alamäki, että en tiedä, vaikuttiko masennus siihenkin sitten, että se lähti, koska siis kyllähän mun fyysinen kuntokin siinä aika paljon tipahti sen masennuksen aikana, vaikka ei se, niin. Ja ehkä musta sitten tuli enemmän nörtti, jäi toi liikuntapuoli sitten, en tiedä. Mutta joo, en mä tiedä. Masennushan on tosiaan Suomessa aika iso ongelma ja sitä kärsitään paljon. Ja
Se kyllä saattaa tosiaan aika usein olla ihan vaan tuollaista perusalakuloisuutta niin sanotusti, mutta siellä on myös varmasti paljon ihan oikeita masennuksia. Ne pitäisi mun mielestä aika nopeasti diagnosoida ja niille pitäisi tehdä jotain. Et ei niin kuin tuollaista mun tilannetta, että se jää vähän niin kuin tolleen roikkumaan sitten melkein pariksi kuukaudeksi, niin ei se niin kuin ole oikein kiva juttu kenenkään kannalta. Eikö sitten vähän sanota, että masennus on meidän suomalaisten kansantauti. Et mä en sitten oikeasti tiedä, että kuinka paljon niistä on ihan oikeasti puhtaita masennuksia, että ei tällaista niin kuin vähän, että on huonot fiilikset ja näin päin pois. Mutta kyllähän se aina auttaa, että jos on niin kuin lähimmäiset tukea ja näin päin pois. Et mun tietysti vanhemmat oli siitä varmaan ihan hyvin mukana hengessä niin sanotusti, ja en tiedä, varmaan vaikutti sitten siihen, että mä kuitenkin pääsin ihan niin sanotusti omin voimin siitä eteenpäin. Se on tietysti, jos ei ole ketään niin kuin ottamassa vastaan niin sanotusti, niin kyllähän se saattaa olla aika vaikea sieltä itse nousta, niin ihan senkin takia pitäisi noita nopeasti saada sitten ihan diagnosoitua, että saadaan sitten ohjattua ihan niin kuin psykiatrillekin varmaan. Psykologi ja psykiatri, suuri erohan on se, että psykiatri saa määrätä lääkkeitä. Psykologihan ei saa itse määrätä lääkkeitä. Tällainen pieni tipsi, tietoruutu tuohon nyt voidaan pistää. Mutta en mä tiedä, onko tässä varmaan, tämä nyt meni lähinnä tähän mun omien kokemuksien kertomiseksi, mutta ei se mitään, se on varmaan niin kuin teidänkin mielestä paljon mielenkiintoisempaa kuin että mä rupean täältä niin kuin yleisesti välttämättä puhumaan siitä asiasta. Mutta pistäkää ihmeessä kommenttia tulemaan, jos teillä itsellä on ollut jokaisen, että varmaan pientä alakuloisuutta ainakin ollut, siitäkin saa pistää ehdottomasti. Ja jos on ihan ollut heittomerkissä oikea masennusta, niin kiinnostaa kyllä kuulla. Ymmärrän, jos ette halua siitä puhua, ja se on ihan ok. Mutta jos haluatte siitä kommentteihin pistää, niin luen kyllä ehdottomasti mielelläni ja mielenkiinnolla aiheesta. Mutta en mä tiedä, olisiko se siinä. Näyttää 13 minuuttia kohta ihan sellainen sopivan mittainen höpinä tuokio. Ehdottomasti edelleen pistäkää aiheita, ehdotuksia tulemaan. Mä pystyn puhumaan erittäin monesta aiheesta, joten saa heitellä niitähän sinne. Niin ei tarvitsisi mun itse näitä keksiä, koska olen niin laiska ihminen. Mutta joo, ei sillä varmaan muuta. Tykätkää, jos tykkäsit videosta, kertokaa kanavasta ihmeessä eteenpäin. Jos koitte, että tää on niin hyvä, että muidenkin tästä pitäisi tietää. Mutta mä koitan tosiaan vähän aktivisoitua täälläkin kanavalla. Ei välttämättä onnistu, mutta se kerran kuussa joku vlogi olisi tässä vaiheessa ihan kiva omasta mielestä. Mutta ei sitä varmaan muuta. Kiitokset, että katselitte höpinät loppuun ja seuraava videota odotellessa. Joo, ei muuta. Se on loistavat jatkot vaan kaikille ja meikä se poista. Morjens!